No niin, ja täällä ollaan arvon katselijat. Se on Tikru 2 paikalla jälleen unboxausvideota, herranjumala. No kyllä tässä melkein kuukausi taisi mennä tai jotain vastaan. Siinä näköjään reikä, herranjumala. Mutta joo, padilla kuvataan ensimmäistä kertaa. Katsotaan ihan testiluontoisesti, että millaista laatua tulee. Vähän täällä on synkän näköistä pihalla, joten valoisuus ei välttämättä ihan jees, vähän rakeiselta näyttää tämä kuva tässä, mutta eiköhän tässä nyt jotain saada selville, ja käytetään ihan... mikä sieltä vilahti, vähän jo vilahti. Tuli tosiaan tilattua vihdoin ja viimein, voisi sanoa näin. Miten mä saan sut sieltä? Come on. Vihdoin ja viimein tuli tää tilattua, tätä on jonkun aikaa mietitty ja mä taas kuvaan jotain, älä kuvaa ainakaan osoitteita, tosin ei se niin justiinsa. Siitä voi joku pausitella, se väärinpäin siellä näkyy. Kuten näkyy, niin jonkunlaista pelistä lienee kyse. Siis miten sä täällä oot? Herranjumala. Nyt mä kuvaan taas niin kuin jotain ihan omien. Siis herranjumala. Mitä täällä tapahtuu? No niin, oli vaikeeta taas. Mä en tää pitäis näköjään tilata vielä enemmän tavaraa, niin oppis availeen näitä paketteja vähän. Nyt kuvaillaan vähän vesilasia tai kannua. Ui, sieltä se tuli. Joo. Eikä me voida tää paljastaa, eli siis älä kuvaa sitä. Eli siis... Vihdoin ja viimein! Kyllä! Mass Effect Trilogy-boksi! Herranjumala. PC:llä. Siitä löytyy 1, 2, 3. Yhdessä boksissa. Joo, tosiaan, kuten ehkä tiedätte, niin Mass Effect on meikään se suosikki pelisarja, niin se on vähän ollut sellainen häpeäpilkku, että mä en ole näitä omistanut. Siis mä oon kyllä jossain vaiheessa, voikohan jossain Steamin alessa, olisiko ollut joulualessa tai jossain, mä nyt yritän avata tätä jotenkin sille, että mä pahoin pitää tuota laatikkoa, niin ostin kyllä Steamiin 1 ja 2, mutta se oli vähän silleen, että ne on kuitenkin digitaaliversioina, ja mä ostin ne siinä vaiheessa, kun ne maksoi jonkun 2 euroa suunnilleen chipalle. Mä nyt tässä kuvailetaan ihan mitä sattuu. Mut Aha, sieltä rupee tulee pistetapaus, sieltä kohtapuoli takaisin. No niin, täällä taas, ja ei se nyt ihan kohtapuoliin tullut, tässä nyt on montakaan tuntia, tässä on 5 tuntia varmaan mennyt, ja ollaan taas täällä meidän hienossa... Mikä tää nyt on, joku olevinaan huvila. Synkän näköistä vieläkin. Ei kyllä sada enää, mutta joo, tosiaan. Paketti on edelleen siinä kunnossa, mihin se jäi, eli otetaan viimeisetkin perseen sut. Viimeiset muovit pois ja tutkaillaan vähän. Tutkaillaan mitä löytyy, eli sen näköinen. Tää on taas nyt, yritetään mennä vähän tänne, mistä vähän valoa edes näkyy. Tästä ei todennäköisesti kukaan saa mitään selvää, mutta ei se mitään. The Complete Mass Effect Saga. Over 300 awards. The best trilogy ever. One of gaming's richest sci-fi sagas. Ja sit jotain. Jotain selitetään, joo. Ba-ba-ba-ba-ba. Ja katsotaan, tää lähtee tästä ilmeisesti tälleen tyylikkäästi. Pysy pystyssä. No, eihän tästä mitään näe näin pimeänä. Mä ajattelin, että tää nyt ei ole sen pimeämpää kuin aikaisemmin, mutta onhan se. Siinä on toi kuori ja siinä on itse paketti. No niin, näinhän mä, kun mä oon ovella, niin Wow, Normandi. Aika cool. Täytyy sanoa. Ja
Ei! Levy on lähtenyt liikkeelle. Onko se kunnossa? Taitaa se olla kunnossa. Miten nää oikein on nää levyt täällä, herranjumala? Täytyy katsoa, mikä sä oot. Sä oot joku random. Mä taas kuvailen ihan mitä tutu. What? Siis nää on ehkä... Mä nyt kuvailen taas niinku... Siis nää on ehkä niinku huonoin systeemi, mitä mä oon ikinä. Siis nää on niinku tälleen... No. Miten te nyt ootte? Siis päällekkäin jotenkin. Noin. Siis what? Sehän se... Siis nää ei oo niinku mitenkään kiinni. Täh! I don't get this! Vai siis pitäisikö tän niinku... Siis häh? Miksi mä en tajuu tätä? No joo, ihan sama. Ihan sama. Siinä on Mass Effect 1, Disc 1, ja se on, siis mitä helvettiä nyt oikeesti? Miten mä en ymmärrä näitä? Siis, mä en oikeesti uskalla ruveta tätä nyt säätää, koska se on vähän noloa, jos mä hajotan kaikki asiat. Unboxaus-videossa, se on Disc 2, kyllä. Sitten siinä on Mass Effect 2, Disc 1, ja siellä on alla Disc 2, kyllä. Ja siellä on Mass Effect 3, Disc 1, Disc 2, oletan näin. Ei muuta, eli siis aika sellainen niin kuin pelkistetty tavalla. Mutta tää on kyllä ihan... tässä on muuten... Hetki pieni. Näkyyköhän se? Ei se oikein näy. Mut siinä on N7. Se on niinku näkyy tuossa harmaalla tuossa musta. Tää on kyllä ihan tyylikäs, täytyy sanoa, tää Gotelo. Metsi ainakin, Metsi tykkää. Onko tässä paperissa mitään? Jotain varrantujuttua, ohjeita, joo. Epilepsia, varoitus. Mut siis oikeesti, mitä helvettiä nää levyt? Minä en ymmärrä. Kun siis tuolla on noin. Mut sit nää. Siis tää oli ihan, siis kuvaanko mä nyt oikeeta? Joo, siis nää oli ihan näin, ja sit tässä oli tää irti. Siis niinku tän pitäis olla niinku... What? Siis siellä on niinku joku tollain, kattokaa. Tommonen. Nipukka, tai tollain niinku triggeri. Siis ei herra, se... Okei, nyt se lukkiutu paikalle, okei. Mut siis mit... Siis onks nää oikeesti nää molemmat irronnut tää nuka? Okei, sekin meni, okei, no niin. Joo. Aika jotenkin outo. Oote. Pakettikin ilmeisesti kokenut kovia, kun... sä itse asiassa... Säkin, että siis tääkin oli huonosti, tää oli täällä ylhäällä, herranjumala. Se on itseasiassa vieläkin huonosti kai. Mitä helvettiä? Siis pitääks tätä nyt niinku jotenkin... What? Siis tää on oikeesti niinku epämääräisin systeemi, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ei se lähde irti, mitä helvettiä? Siis mun on nyt oikeesti pakko, mä pistän pienen paussin ja tulla taas vielä kerran kohtapuolen takaisin. No niin joo, kyllä mä nyt vähän tajusin, että miten noit otetaan pois ja laitetaan, mutta kyllä mä sanon edelleen, että tää on kyllä todella, todella surkea systeemi. Eli tät pitää vähän niinku työntää tonne ja sit se lähtee. No, mä tein tän äsken, älä nyt feilaa, eli sinne työnnetään. Mitä helvettiä? No, tähän. No niin. Eli sit pitää vähän niinku työntää sinne. Nyt mä en taas näe mitään. Työntää sinne, niin se menee, mutta joo, ei tää kyllä niinku ihan kyllä paras mahdollinen. Sanon suoraan sen. Onks se nyt siellä kunnolla? Herranjumala. Tule nyt pois sieltä.
niin mä saan laitettua sut. Noin. Ja siellä tosiaan Shepardin pääkurkkeja. Siinä on jokaisen näiden levyjen alla on jokaisen tavallaan se, et siis logo, mutta tota, tavallaan se, onnistuuko mä sitten rikkomaan tai joo, mutta en nyt oikein tunnu menevän. No niin, saman tien meni. Niin tota, se, niin kun, mikä täältä näkyy, toi ja toi, niin siellä näkyy takana se, mutta tota, joo. En tiedä, miksi tää on tämmönen pelkkää tätä varten, mutta ei se mitään. Sinne voi laittaa jotain omia muistiinpanoja pelistä, mutta tota... Nyt, pahoittelut. No niin, menihän se. No niin. Oli vaikeeta, mutta joo! Saatiin vihdoin viimein aikaiseksi tää ostettua, niin tota... Ei, en enää... tarvitse häpeillä, kun puhun olevani Mass Effect-fani, niin nyt löytyy nää, ja tota... Tosiaan noin kolmosen, mitä mä noit lisäreit olin pelannut, niin se oli ihan vare-versio, myönnän sen, ja nyt... Tota, jos sais vähän koneelle tilaa, niin sais sekä asennettua ton uudestaan ton kolmosen, niin pääsis testailla sitä multiplayeria. Siitä mä oon kuullut, että se on ihan ilmeisesti hauskaa, ja... pari tyyppiä mä ainakin tiedän, kenellä tää kolmonen aitona on, niin niiden kanssa olisi ehkä vähän ehkä pelata ja saattaa ehkä jopa kuvata tota sitä multiplayeria, mutta katsellaan, että saaks koneelle tilaa, että saa pelejä asennettua, mutta joo, tällainen paketti tällä kertaa, pientä feilausta tuttuun tyyliin avauksessa ja näin päin pois, mutta ei tää mitään näe taas, mutta ei se mitään, saatiin avattua paketti, niin se on aina, kun saa jonkun paketin ja pääsee heti avaamaan, niin sitten on silleen, vaikka tietää, mitä siellä on. Mutta tota, joo. Loppu vielä siis, oliko se coolshop.fi nimiseltä sivulta tilasin. Ja olikohan 36 euroa ilman postikuluja. Oli, mitä mä nyt vähän kattelin jossain vaiheessa, niin ihan kilpailukykyinen hinta. Ja... tää tietysti tavallaan tässä vaiheessa, kun nän ostaa, niin mä käytännössä tuen vaan... tuota, enkä tuota, mutta tota, ei sillä voi mitään, ei sillä voi mitään. Niin. Vielä mä tukisin tuota, enkä tuota, mutta tota, ei sillä voi mitään. Se ei aina sinne pomoille meni rahat, mutta perhana vietä, saakeli, minä ostin tämän. Perhanan EA, kun omistaa hyviä franchiseja. Mutta joo, ei avauduta siitä sen enempää. Pidetään homma asiallisena ja asiassa niin sanotusti. Mutta joo, katsotaan. Toivottavasti ei vähän aikaa tule taas unboxing-videoon isästyy rahoja, vaikka nyt rahaa rupeaa taas pikkasen tulemaan. Mutta tota, pitäisi ruveta säästää sitä konetta varten, jos sen tässä homma ei liskeä syksyllä. Mutta joo, ei siinä muuta. Kiitokset hankkeet paljon seurasta. Se on meikänsä puolesta. Morjens!